Kurlaava marsu. Mulla on munkkimaakari. Fiksut nimet. Joo. Oh. Ciao, ciao. Nice. Ketkä näyttää konanilta? Noin, joo. Sitten. Mä seuraan sua varmaan. Mä en tiedä ihan yhtään mitä tästä tarvitsisi tehdä. Pitäisikö meidän tutkia vai... Voidaan tutkia. Linnaan, vai? Voidaan tutkia. Niin kato, tänne on ihan selvästi niin kuin joku suunta tänne. Tonne. No joo. Kyllä sinnekin pääsee näköjään. Ja sit mä menin vaan oikeaan suuntaan ihan hetken aikaa. Et muuten mä en niinku... Ui saatana! Mitä vittua? Hyppyiskuu! Kato, hyppivä jänis. Mikä se on? Tapas, sit se on lihaa. Lihaa vai? Menis vaan kiinni. Tässä on lihaa, mä tapoin tän. Thin beast bones. Ei tullu lihaa tällä kertaa, tuli vaan noin. Mikä vittu toi on? Se näyttää pahalta. Joo, se näyttää pahalta. Ehkä meneekö sen ohi? Nyt sneakataan se ohi vai? Tonne alas. Tonne alas vai? Sneaky sneaky. Tapetaan vaan kaikki mikä liikkuu. Paitsi vahvat viholliset. Kaikki mikä on pienempää, niin tapetaan. Niin. Miks toi menee tommosia ihmeen jälkiä, tommosia valojälkiä? Onks se joku vihollinen? Se jalanjälki vai? Joo. Näkymätön. Varmaan kun ne syntyy tolle aktiivisesti ja niinku siellä menisi joku näkymätön. Niinpä. Let's see. Mä mietin kans mikä toi on toi lonkero. Mä katson, pystyykö tuohon pystyy lukittautuu tuohon rantahirviö. Elikkä se on hirviö. Ai tapetaan. Se näyttää hitaalta. Bloodborne hirviö. Voi helvetti. Tää oli virhe. Ei sillä mitään. Nyt se tekee jotain. Ei teekään. Se rupes haisee silleen keltaisesti. Ai jumaa vitun lauta! Okei, nyt mennään pois. Pois. Ei pysty. Kuinka kauan se mahtaa seurata maailman ääriin asti, kun tää on vapaa-alue? Varmaan. Sieltä se tulee. Puhutaan jotain. Mennään katsoa ne jäljet, mitkä täällä oli. Mua kiinnostaa, mitkä ne jäljet. Sun kavereita. Kuuntele. Joo. Kusta sairaus huuta. Niin on pingviinei, kato. Pingviinei. Ajaa. En mä näe niitä jälkiä. Ja tää enää vai? Ei kun nyt ne menee tuolla kaukaa. Juu, siellä menee. Nyt se tulee taas tos. Se meni vaan meidän ohi. Visions of something incredible. Nyt se pysähtys. Tossa näkyis joku äijä äsken. Se juoksee tässä. Joo, nyt jotain hiekkaa myllertää tässä. Juoksee tässä. Koitan tappas. Ash War Stamp, what? Tässä tekee näin. Mulla tekee näin, että en tiedä mitä se tarkoittaa. Tarpeen satamaan. Joo. Täällä on joku heppu. Voi se pahis. On se pahis. Backstabbi. Oh boy. No. Hehehehe. Bitch. Täälläkin on merkkejä. Viestiä joku kirjoittanut, mitä sinä sanoo. Ups. Vittu, siinä on äkkisyvä. Joo. Hei, Artus, se joka äijä. Tää hyppii jotain ukkoja. Kato. Miten hän on? Sneaky time. Tunne pyörii.
Miks ne hyppii tossa? Niillä on punaiset silmät, se ei tiedä hyvä. Niin on se liian pahoin meillä vai? En mä siitä tiedä. Mä lyön tota, katsotaan mitä tapahtuu. Kuolee se siitä. Ei paha ollenkaan. Aasi on ihan kärsinen näköinen. Behold, dog. Get a weird looking dog. Täällä on jotain olioin. Ai, no niin, nyt on tuttu eläin kyllä täällä. Eikö näihin tepsinyt joku pistoisku paremmin? Niin, ja tuli varmaan aika hyvin. Tulihan näihin tepsis tosi hyvin, kun oli soihtu. Aa, mulla on soihtu. Kato nyt. Täällä on jotain tämmösiä kultaisia lehtiä, ilma täynnä. Niin on muuta, joo. Sneaky. Ai tää voi mennä nopeasti kyykyssäkin. Oh fuck, se näki mut. Näkikö? Ei nähnykään, se luuli nähneesi, mut se veti miaka. Sitten se laittoi sen takas. Nyt mä saan sen. Ups, mä vedin kuperkeikan, niin se kuuli sen. Tossa on joku pallo tuolla. No, kato joo. Hei. Varpaa. Se on tommonen pillerin pyörittäjä. Mitä mä sain? Koiramies tulee. Ai. Se oli suunniteltu. No, hyvin sniikattu. Uusi yritys. Oho. Vittu, sieltä ei lähtenyt mitään. Varo toinen käy, kaveri tulee. Potut loppui. Vittu, se menetti puhasi. Ei vittu, se toimis, sieltä tulee ihan vitustu. Joo, no niin. Se toimis. Oi jumaa vitun lauta. Vittu näet vitun kilpimiehiin. Vedä sä nyt puoleen, niin mä backstappaan. Au. Onks tää mitään luutti? Tässä on tämmönen onkalo tässä. Nyt on taas vaihtoehtoja, mihin mennä varmaan. Et voi lähteä kattoo, mitä tuo suunta on, tai... Sit voi mennä tänne linnaan, mihin tää peli haluu, että me mennään. Mä oon tässä niin läheltä linnaa, että mennään sinne päin. Kato ylöspäin. Oh-oh. Kiveheittäjämät. Täys mennään piilossa. No niin. Tästäkin. Näytti, että se olisi hypännyt, mutta ei se laskeutunut. Joo, ei se tullut alas ollenkaan. Hetkone, bugittiks se? Eikö se nyt tuu sieltä ollenkaan? Toivon mukaan. Jääkö sinne? Siihen sinne. Kyllä se siltä näytti, että sen olisi pitänyt hypätä sieltä. Niin näytti. Oh boy. Täällä on jouskarimiehiä joka paikassa. Niin. Heavy crossbow. Mis? Sain tuolta jätkältä. No. Ja mulla siihen kyllä mitään kutee varmaan. Ei ku onpas. Miten sitä lammutaan? Oho. Oho. Tosta tähtää. Hei, nyt mä voin ampua tonne ylös tota ehkä. Katotaan mitä se sanoo. Kyllä se bugitti. Tsup. Ei menny asti. Vielä yksi yritys. Kato, nyt osuus. Kato. Nyt se suuttuu. Oho. Miten se tekee? Se nyt lähti. Sen pitäisi olla täällä. Alhaalla selvästi. Nyt se on kauhean hämmentynyt, niin, kun se ei tiedä. Se on tulla tänne enää. Ai! Voi vittu. Jumalauta! Täällä on dude. Tässä luki, että varo yllätyshyökkäystä. Tuo puskissa on porukka. Tuo vasemmalla puskissa. Aa, niin muuten onkin.
Joka puskas, siellä on 3 puskamiestä. Mä sniikkaan. Joo. Mä otan tän isompoja. No ne. Oho. Kukaan ei ole ehkä nähnyt mua vielä. On ne nähnyt mut. Fuck me. Jaa, mulla on läskikuperkeikka tullut jostain näköjään. Varmaan sit jouskarista tietysti. Mä otan sen jouskarin pois, kun mä en saa mitään muuten tehtyä. Noni. Täällä on jotain luuttia.